Arttu Viskari ja Evelina Pöllönen, ensimmäinen suora lähetys takana, mikä fiilis? Hyvä fiilis, hyvä fiilis, hyvä show. Ja kankku kipeä, mutta kuitenkin jäi semmoinen, tai tuli semmoinen onnellinen loppu sille ohjelmalle. Onneksi ei pää kolahtanut jäähän. Huikea nousu siellä lopussa ja omassa päässäni mietin, että perkulle me tehdään se nosto. Ja sieltä sä nousit niin ketterästi ylös. En mä ollut yhtään huolissa, että se viimeinen nosto jäisi mitenkään tekemättä. Ketterä kuin gepardi. Niin. Mitä mieltä te olitte tuomariston pisteistä? Mun mielestä tosi hyvä, että saa olla tyytyväinen. Niin kuin eka show, eka setti, eka ohjelma ja pieni pyllähdys siellä, niin mun mielestä tosi hyvät pisteet. Ja mitä väliä pisteillä, kun meillä oli niin hauskaa, eiks niin? Joo. Siis no, yllätyin, että me saatiin noinkin hyvät pisteet, vaikka lensikin perseelle. Että se oli vähän yllätys. Ja sitten tietenkin ehkä yllätys, että siellä osa saisi vähän huonompia pisteitä, että teki kuitenkin aika huikean suorituksen. Mutta name of the game. Jonkun on saatava ne huonoimmat pisteet, eikä nekään ollut huonot pisteet siis. Panokset kovenee. Miten te ajatte räjäyttää poti ensi viikolla? Meillä vaihtuu vähän teema. Tulee herkkyyttä ja rakkautta. Ei kun sama numero vedetään uudestaan samalla pyllähdyksellä. Se toimii jengiin. Mä tiedän tämän homman. Joo, mutta selkeä vähän semmoista kaariluistelua ja tempo vähän hidastuu. Ja, et haluttiin räjäyttää potti tälle heti ekassa ohjelmassa, mutta et nyt pikkasen tuodaan erilaista näkökulmaa ja kaarevaa luistelua enemmän. Kuka on teidän pahin vastustaja? Ei kukaan. Ei mua sinänsä niin kuin hätkäätä se, mitä muut tekee. Kaikki on ihan upeat luistelijoita ja tekee ihan ällistyttäviä suorituksia, mutta ei mulla ole mitään pahinta vastustajaa. Mun mielestä tänään oli paras Sauli ja mä en sano, että kuka oli huonoin, koska mun mielestä semmoista ei tänään ollut. Että. No, en mäkään sanoisi, niin kuin, että ehkä se oma pää on enemmänkin se pahin vastustaja. Että jos kumpi pää? Niin, jaa, lyödään viisaat päämme yhteen, niin katsotaan. Mutta joo, sinun ja Tiina veti tosi hyvän setin kyllä. Se oli semmoinen tasapainoinen ohjelma. Pisteet heille. Joo, ja sinuhe luistelee siis niinku uskomattoman hyvin. Et mä lupaan, että et ensi viikonloppuun niin sinuhe tulee räjäyttää poti. Mikä sai sut lähteä mukaan tähän kilpailuun? Tää on eka tuotantokausi ja sen takia se kiinnostaa. Tietenkin musakulma, tässä on musaa, minkä tahtiin mennään. Ja sitten tää oli ehkä ensimmäinen mielenkiintoinen formaatti, minkä takia mä myös lähdin messiin. Kuinka vaikeaa oli valita toi kappale, että tuohon yksi tulee jotain muita vaihtoehtoja? Se kertoo, että kuka minä olen ja bluesmusa on mulle tosi tärkeä ja Blues Brothers-elokuva on vielä tärkeämpi. Se on semmoinen, mikä on hätkäyttänyt metsiin oikein. Se oli helppo valinta. Mitäs mieltä sä olit tästä biisivalinnasta? Pääsitkö vaikuttaa yhtään? En päässyt vaikuttamaan, mutta mä olin ihan täpinöissä, kun mä kuulin, että tää on se meidän biisi, koska meitä tykkää siitä leffasta ja siitä musiikista tosi paljon. Ja meillä on semmoista paljon niin kuin yhteistä energiaa, tai jotenkin meillä kemiat vaan toimii niin hyvin siellä jäällä, että mun mielestä oli loistavaa aloittaa menevällä biisillä, mikä on myös haasteellista. Siinä oli aika selkeä tahti, minkä mukaan piti mennä. Ja vaikka pyllähdettiin, niin silti pysyttiin vielä rytmissä mukana. Et sä mihinkään pyllähtänyt, mä pyllähdin. Mä halusin kanssa vähän krediittejä. Joo, niin sä halusit krediittit mun pyllähdyksestä. Sä oot kuule muija hankki ihan omat krediittiset. Mä hoidan ton pyllähtämisen. Okei. Tässä pidätäydytään vielä musiikissa. Mitäs sun musiikkikuviot tässä loppuvuoden aikana? Tehdään uutta levyä koko ajan ja yritetään saada ensi vuoden alkuun se pihalle. Kaiken tämän luistelun lisäksi niin pitäisi käydä studioskin vielä aktiivisesti lauleskelmassa ja kirjoittaa biisejä ja näin poispäin. Kiirettä on. Paljon te harjoittelette viikossa, monta kertaa ja kuinka pitkään? 5 kertaa viikossa, eli joka arkipäivä ja 2,5–4 tuntia, joskus vähän päällekin. Se sisältää jäätreeniä ja kuivatreeniä ja harjoitellaan nostojen alkuun kuivalla muun muassa. Ja olemme puntillakin käyty. Siellä vähän treenautu. Kerran. Lähettäkää vielä terveisiä teidän faneille ja äänestäjille. Terveisiä kaikille ja muistakaa äänestää. Lupaan, numero 4. Lupaan olla kaatumatta tai sitten lupaa yhtään mitään. Kiitos paljon ja tsemppiä. Kiitos.